Kotisaunan lauteilla, kotisaunan lauteilla, hyvä minun olla on. Vaikka maailman saunoissa arpia sai, minä täällä olen huoleton. On kotisaunan lauteilla, kotisaunan lauteilla. Eli 2005 lähti idea täällä Rajaportisaunassa tuolla miesten puolella liikenteeseen. Se oli yksi perjantai-kerta, jolloin siellä tuli miehillä semmoista juttua, että se kosketti mua ja tajusin, että tosiaan sauna on paikka, jossa suomalaisen miehen on turvallista puhua suoraan sydämestään. Ja välittömästi soitin Mikalle, että tämmöinen idea tuli päähäni ja siitä lähdettiin sitten Mikan kanssa yhdessä kehittelemään. Joo. No onko sauna semmoinen paikka, jossa siellä kaikki ovat tasa-arvoisia? Kyllä, on ehdottomasti, että pukuhuoneeseen jää kaikki ne arkiroolit ja hierarkiat, että armeijassa kun mennään saunomaan, niin siellä poistuu kaikki sotilasarvot välittömästi, kun sen löylyhuoneeseen astutaan. Että eikö kirkolla ole ihan? Kirkolla sama homma, joo. Että ja sitten muistan niin käsikirjoittamisvaiheessa semmoisen jutun, että mä olin, tai tutkin tätä aihetta, niin kuin Mika omalla tahollaan, ja mä olin Helsingissä yleisessä saunassa saunomassa, ja siinä oli semmoinen pukukaappilohossi, ja siinä oli kolme muuta miestä muistaakseni. Ja sitten saunottiin 2 tuntia, ja ei me huomattu edes esitellä toisillemme. Ja kun oltiin 2 tuntia saunottu, niin sitten kun alettiin pukea vaatteita päälle, niin sitten joku siinä, että hei, että muuten mun nimi on tää, ja oon muuten bussin kuljettaja. Ja seuraava sanoi, että on yliopiston opettaja, mä sanoin, että on elokuvaohjaaja. Ja 4. sanoi, että muistelen näin, että hän oli niin kuin presidentin hovimestari. Ja sillä hetkellä niin kuin kiteytyi se, että roolit ja arvot on jätetty muualle, kun mennään saunan puolelle. Okei. Mikä sulla oli käsikirjoittaessa tuollainen niin kuin peruslähtökohta ja kristallikirkas idea? Vai oliko sitä? Miten se prosessi meni, kun sä käsikirjoitit? No siis lähinnähän me alettiin haarukoimaan tavallaan miehen oikeastaan elämää ja semmoiset, minkälaiset elämän käännekohdat on tavallaan semmoisia niin kuin jotenkin merkittävimpiä tai tärkeimpiä. Ja me alettiin niin kuin listaamaan tavallaan niitä ylös ja sitä kautta alkoi pikkuhiljaa muodostua semmoinen niin kuin runko tai hahmotelma, että minkälaisia niin kuin elämän tilanteissa olevia miehiä me haluttaisiin kuvata ja heidän niin kuin kokemuksia ja tarinoita. Että tavallaan vähän tämmöinen niin kuin tietynlainen miehen kaari. En tiedä, kuinka täydellisesti siinä elokuvassa sitten on niin kuin sitten ideasta jalostunut, mutta se lähtökohta oli. Mutta dokumenttielokuva ei silleen pysty käsikirjoittamaan, mutta lähinnä just niin kuin Mika sanoi, ne tietyt hetket miehen elämästä. Kotisaunan lauteilla, kotisaunan lauteilla, hyvä minun olla on.